Hei Lurei, kuten eilen tuossa lupasin, niin nyt aloitetaan tää ihan oikea arvonta Bodyworker Style. Eli ei mitään mädäntyneitä tykkää ja jaa ja saat jotain palkintoja, mitä kukaan ei voita, vaan tehdään tää ihan tällä livenä. Ja mä olen omin pikkukätosin. Tästä tulee legenda vielä, uskokaa tai jälkeen. Nämä arvonnat suoritetaan aina samalla tavalla, saatana. Omin pikkukätosin. Mä oon fiksannut tänne jokaisen nimen, mitkä siihen mulle kans listaan on tullut. Mut sen mä voin sanoa, että pieniä hienosäätöjä siihen tein. Te, jotka ootte jo enemmän tai vähemmän yhteistyössä, teille kuuluu jatkossa, te tuutte huomaamaan kyllä, mutta teille kuuluu jo tämmöisiä määrättyjä etuja, joten te ootte ulkona tästä. Tää koskee muutamaa teistä. Mutta te muut, jotka vielä ette tavallaan ole joutunut tai päässyt, miten se nyt halutaan ilmaista, niin tähän meidän systeemiin mukaan, niin suoritetaan teidän kesken tämä arvonta. Ja nyt arvotaan siis, mä rustailin, mä lunttaan vähän, mutta otetaan 5 kappaletta 2 kuukauden tailor-made-pakettia, mikä tarkoittaa sitä, eli 2 kuukautta tehdään siis teidän mukainen ohjelma, eli valmentaja, joko minä tai Akseli, soittaa tai laittaa sulle sähköpostia ja käydään nämä asiat läpi juurta jaksain. Eli se ei tule mistään ohjelmassa, sitä ei ole valmiina, vaan ne tehdään juurta jaksain joka saatanan pilkulleen. Eli niitä 5 kappaletta ja sitten otetaan 5 tämmöistä 2 kuukauden täysilmaisjäsenyyttä, jossa teille kuuluu sitten niin kuin kaikki, mitä meidän sivulta tulee löytymään. Ok. Sen verran, eli nyt täytyy sanoa, että nämä astuu heti voimaan, kun sivu on auki. Eli mä pyydän nyt sen verran kärsivällisyyttä. Tässä on pieniä sairastelutapauksia ympäristössä ja meillä kestää siinä ehkä hieman, mutta me tehdään sitten mieluummin kunnolla, kun se, että avataan jotain, mikä on puolivalmista paskaa. Okei, muut voi tehdä näin, mutta me ei tehdä näin. Olen pahoillani siitä, mutta niin kauan me tehdään, kun se näyttää meidän mielestä hyvältä. Jotta arvonta olisi täydellinen, tarvitaan hattu. Ei näitä vedetä lonkalta, näitä vedetään hartusta. Eli näistä jokainen näistä arpalipukkeista, mitä mä oon tänne vaivalla näpertänyt päivän lomassa, menee nyt tänne hattuun. Sekoitellaan hieman, myllätään vähän. En edes kattele sinne. Tästä puuttuu nyt se semmonen hehkeäkö naisihminen tekee tämän homman, mutta hei, nyt täytyy mennä sillä, ei meillä kaikkien ole varaa, joten mennään sillä, mikä halpaa on, eli minä tietenkin. Eli pistetään vielä kerran ja vedetään ensimmäinen nimi. Sina Mujunen, onneksi olkoon, sulle tuli ensimmäinen 2 kuukauden tailor made. Anne Utchanov, sori jos lausun väärin, niin ikään 2 kuukautta tailor made. Jannika Valtanen, kiitoksia, hei. Eli 2 kuukautta tailor made. Ja otetaan tästä vielä, vittu väärinpäin, Heidi Alanen, onneksi olkoon. 2 kuukautta. Vielä 1. Otetaan tosta. Eli Katja Kivilahti. Niin ikään, onneksi olkoon 2 kuukautta. Sitten otetaan nämä 2 kuukauden ilmaiset rekisteröinnit, eli avoin oikeus meidän kaikkeen materiaaliin for free 2 kuukautta. Pääsee sivustolle kyseleen kaiken näköistä ja jumalauta ummet ja lammet. Otetaan ensimmäinen. Anna-Maija Paakki. Onneksi olkoon. Tai en mä tiedä. Voihan se olla, että siellä kahvi meni just vähän niin, ei mua kiinnosta. Mutta näin se kuitenkin meni. Seuraava. Paula Salmi. Onneksi olkoon. Katri Ranta. 3 takana, pari edessä.
eli Leena Pöyhönen, congratulazione. Ja yksi vielä. Nyt. Tiina Pentikäinen. Hienoa. Eli arvonta on tältä osin suoritettu. Eli vielä 5 kappaletta kumpaakin. Tapahtuu nyt siis niin. Eli valmentaja, minä tai Akseli ottaa teihin yhteyttä Facebookissa tai sähköpostilla, mikä ikinä täältä löytyy. Ja sitten kysytään nämä, miten asiat etenee, missä kohtaa halutaan aloittaa. Eli tämä ei nyt tarkoita sitä, eli kun soitto tulee, teidän ei ole pakko aloittaa sillä samalla sekunnilla tai edes samalla viikolla, vaan se sovitaan. Näin tehdään valmennuksia. Eli näin me edetään. Tämä ei ole sidottu mikään kalenterikuukauteen, se voi olla, otat sen käyttöön silloin kun haluat, mutta se sovitaan soittohetkellä, missä kohtaa sitten niin kuin mielletään tämä käyttöön. Tässä kohtaa te tuutte huomaamaan myös muutamia juttuja Bodyworkersin toiminnasta. Eli meillä ei nyt eikä jatkossa olla ensimmäisenä käsiojossa pyytämässä anna meille taalari, niin mä avaan suuni. Ja tämä tulee olemaan sellainen hieno juttu, koska yleensä se menee toisinpäin. Eli siellä ollaan sitten valmentajat käsirivissä antamassa niin kuin neuvoja vaan sitten rahaa vastaan, mutta me tehdään tämä toisinpäin. Ja tykkäsitte siitä tai ette. Se on oikeastaan teidän häpeä. Me tehdään se silti näin. Jatkossa kun näitä arvontoja tulee, hit it pussy, lippalakki tulee enemmänkin käyttöön. Me ollaan hyvin avokätisiä tämän suhteen, koska tämä sisältö, mikä meillä tulee tässä olemaan, tai on jo, mutta halutaan sitten niin kuin julkaista kunnolla, niin on hyvin kattava. Siellä on monennäköistä tavaraa joka ikiselle, erilaisia ruokavalioita, ja niitä tosiaan sitten ympätään sinne jatkuvasti lisää. Ja nämä on meillä jäsenille aina vapaassa käytössä. On joitain poikkeuksia. Meillä on Helsingistä, Jyväskylän alueelta tulee muutamia tämmöisiä niin kuin kaltaisiani vanhoja ukkoja valmentamaan, eli nyt valitettavasti meillä on hirveän hyvän näköisiä, mutta meillä on sitten enemmän tietoa, eli saatte itse päättää, onko se hyvä vai huono asia. Ja tältä erää tähän, ja onnea näille voittajille, ja te muut, älkää hätäilkö, mä uskon, että teille saattaa tulla pari pientä juttua vielä, teitä ei suinkaan siis unohdeta, mutta tästä lisää kun sivu aukeaa, kärsivällisyyttä, ja kiitoksia, ja takko adieu.